ei enää imbon banjo soi. Kun ollaan se hiljaa, kun sen paljaa, et kannattaa toivoa. Oi jopa pieni, anna sulla pari sonia. Kuketin kotilapsen hoitaa. Tämän viimeisen ruokatoa silmiin, mut silti kuitenkin mä kaipaan oihin. Aion kiitää olapoita kauas pois, kauas pois. Nimien on niitä unta pois. Etkö sinä osaa lehmää lypsää, Rutal? Tää ei ole muuta mikään rengin työaika. On selvä. No. No minäpä laitan itse. No niin, kas siihen olet jo. Oi, sitten laita. No. Katos nyt. Toi se käy kuin osaa. Eikä tässä talossa sitten rengit muuten vilkuile kello. Onko se? Selvä. Tuu sitten pihaan ja suskut. Pieni ryyppy sulle, renki. Yeah.
pitäisi heijastua selkeänä hallituksen pyrkimys asettaa sulku voimakkaalle hintakeskustelulle. Siinä pitäisi heijastua muutos talouspolitiikan suunnassa. Sosialisti soittaa poske. Tai yleensä. Tuo aukko tänne. Tuotte ne vihatunnien me yrittää. Näin. Tule. Raha täällä haise. Se ei tai maka. Näin. Tohtori Kurelainen, onko joku sellainen kysymys, jonka haluatte tehdä näin julkisesti jommalle kumonaiselle uudesta puolueesta? Mehän olemme näiden viime päivien aikana toisiltamme kysyneet. Me nimenomaan keskustapuolueen taholta oletteko valmiita. Nyt on alamies. Että maatalousväestön tulokehitystä edistetään samalla tavalla kuin... Sanoske saatana sosialisti. Tämä on eräs meidän keskustelua. Sano pitkät pastille. Ja miten siihen on vastu? No se on ilahduttava todeta, että esimerkiksi maatalouspuolueen työryhmässä kaikki ovat tähän vastanneet yksimielisesti myöntävästi. Perkele. Yritä toisen. Yritä itse. Rotal. Mitä? Eikö sä hanaa? Eikö sä hanaa mitä? Eikö sä hanaa, Rotal? Joo, taitaa sataa. Sataa. Sataa se. No, pannaan ostosvaatteet päälle. Ei panna, käydään vaan kaupassa. Joo, sinä autolle, minä otan piirongista tuohta. Ne ei anna sitten velaksi siellä, niin kuin osuuskauppa antaa. Me käydään ton Tesin kanssa vähän ostoksen. Sano Tesille, että hän tuo vähän mehupulloja. Hyvästi pilvinen päivä. Thank you.
Oi. Sehän se hulvaton. Siltä on viina loppunut. Niin kai. Sä vaan sanon, ettei siitä menimistä hyvä se ole. Se oli silloin kieltolain aikaa, jos se kaken sä vain. Niin kun Anni kietti sen kaken, niin mies Polonen joutui aivan huulinalle. Kakeeko? Niin, sitä Jumala vielä rankasee. Ja kun oltiin näillä Tampereen markkinoilla. No kaivan nyt sä ne potaa. Teesi. Puukko. Mikä puukko? Jätä puukko auto. Mä olen tuon hullu. Eiku, anna puukko tänne. Anna. Tossa on käsi vähän. Tossa. No, ostan mä omil vai? Ostakki. Tuo mulle yksi pitkä jellona, siinä on tuohta. Tota aina palkka kans. Mikä palkka? Ruokapalkka sulle riittää, Rutal. Enää paljonko? Kaksi koskista ja tupata. Ei kun paljonko? Anna edes 50. Minun rumpuuni pelastusta soi, kun me marssissa armeijamme laulaessamme hallelujamme. Halleluja synnistä oi, minun rumpuuni pelastusta soi. Postiljoni, yks hevos hömmätellä. Pysäät. Nyt tuuppaat tuonne pihaan, minä menen tästä vähän seurustelemaan. Kuka hullu toi on? Tiedä, voi tiedä.
Ettei vaan olisi ihan elävät ihmiset. Kuustako tulitte vaiko maastako? Häh? Ruottista. Vilinkos kavereita ootte vaiko ei? Vili sanoi, että täällä on tönö tyhjä. Muuten mukava mökki, mutta meitä sauna puuttuu. Minä sitä olen vihatun niemen kauko vaan. Terve. Terve. Ota ihan pieni. No en mä nyt taida nyt. Moisko. Roppon. Joo. Se on Kimu vaan. Me ollaan kihloissa. Ei, otatko ryypä? En mä nyt oikein. No, ota nyt. No, en mä nyt ota. Pienen pienen. No en mä ota nyt. Mä otan taas mä nyt. Joo. Sillä on. Ota nyt pienet. Kuule, en mä taita nyt ottaa. Ota nyt edes pienempi. Tämän kyllä miehiä. Minä olen tarvittu pelätty. On kuule Vilinkin kanssa monet kerrat ryypätty. Ota nyt. Jaa, no sitten mä ajattelinkin. Kimu, keitä kaffet. Hördy. Ei se yhtä asu, vaikka se onkin semmonen hiljainen nuija se Vilin. Ei se silti mikään hassumpi ole. Ollenkaan, noin kaveri. Sielläkö se on siellä Volvolla, kun se on töissä? Siellähän me duunataan. Oh, ai helvetti. Tesi! Tesi! Rotale! Tule tänne ja tuu viskiä. Ole oikea. Oikea. Ihan kiva kaveri toi Tesi, mutta nukkuu vaan niin kauhean herkästi. Mm. Joo. Ai saatana, lehmät. Lypsyy. Tesi! Hei! Ai, se on perkeä homma. Hei, Tesi, lehmät! Perkeä. Lypsyy, lehmät. No, elää nyt, hei! Mä en mä tiedä. Niin nukkuu kun raata. Hei, Tesi, nyt mennään, hei! Lypsylle mennään. En minä. Paskas sillä väliä, linnamme me kummin.
Orvokki se möllöttää tää. Hellu puhaltaa niin puu hellukka. Hellu on kiva liikka. Hellukka lepsetää viimeiset. Hellu. Hellu on kivampi kuin Annikki. Annikki se on paska. Teidän talon isäntä. Mitäs se vihatunniami täällä melu on? Ootko huomenna rytyt? En kerki. Niin, eihän nyt oo kelejä. Lupasin mennä ryhtyä. Tuutko sitten pyhän? Mä lupasin mennä vanhalle paikalle, jos nyt ilmoja piisaa. No. Ole sitten tammikuussa, niin on ainakin poltu. Koskas herra sinne linnaan joutuu? Lokakuussa. No, kyllä mä sitä ennen tuu. Älä nyt siihen jääry. Hirttää ne pitäis tommoset veronkiertiä. No, mitä se siinä nyt mesoo? Kasku ei kerkiä, ei kerkiä millään niin. Haistako oot pitkät pastillerit? No, osta itselle puimut. Kyllä jempti on niin. Kun hän tänne ensin maksat sen raktorin velankin sinne osuuskassa. Maksa. Minä myyn mehtä. Mettää et enää myy. Tässä on postia sulle. On se nyt yhtä perkelettä. Eikö ne usko, että mies maksaa, kun se jaksaa? Älä kirroo tuvassa, poika. No, yksi on jo 500 tässä vanhinkoon. Olen valmistunko hakemaan? Pannaan vasaramarkkinoilla vaan koko höskö. Pidetään huutokauppa. Sittenpä he saavat rosvon perkeleet omansa. Älä kirroo tuvassa, poika. No, mennään sitten ulos kiroomaan. Sano Petkille kanssa, että tulee syömään. Sanotaan!
jätkä uskutti siinä. Ei, ei. Kato. Naapuri. Paskahousu. Kato, niin ne todistivat. Ne kato ensin kantelin ja sinne porukalla todisti, että minä mukaan ajan kännissä joo, tuolla pitkin peltoja ja raktori. Hei, Kimu, milloinka Auran kanssa ja Karhin kanssa ja kato. Ja sit mä kärsin. Hei, tuossa nyt. No, ehkä oli se sitten totta. Niin, mikä totta? Se, että sä ajat ja pämpää. He, oliko se sitten totta kanssa? Kato, kun joskus sattuu. Miten nyt sattuukaan sattumaan, että minä ihan tällain pienempiä. Joo, joo. Mutta ketään en ole ajanut hengille. Enkä aja. Ja olenko me sit ainoa kanssa, joka ryppää ja ajaa? Hei, sanopas, hei, sano. No, et tiedä, et no. Kyllä tiedä, niin. Rappone, eikö lähettäisi jo? Kato, ne epäilee mua aina. Joo, joo. Kato, ei meikäläisiltä, ne ei tarvitse kuin epäilee mua. Mutta joku herra, kato, se kun ajaa, kato, lankatukivoikki, niin kato, ei sitä tutkita. Joo, ei. Meikäläinen kun ajaa omalla pellollaan, perkele. Ei, ihan totta. Joko sinne saunaan saa tulla? Hei. Käsi, pane se pullo piiloon, ettei se näe. No saa! Milloin sä sit menet sinne Lusiin? Lokakuun 17. päivänä. Kuka sulla sitten hoitaa tää homma? Toi Tesi. Se on kauhean hyvä renki toi Tesi ja hemmetin hyvä karjakko. Kuule, se oli kato sillä tavalla, kun ne naapurit, kateelliset naapurit, ne kantti. Sitten ne todisti ja sitten ne porukalla. Joo, et saa sit naimisistakaan ollenkaan. Ei, kun se on semmonen puumuna. Kyllä mä tietysti niin kuin ollenkaan. Ainakin olen ollut. Mut se ylkäs. Sillä jätti. Moi. Se oli tossa koululla opettajana. Hei, kun no. Se koululla opetettiin, niin se lähti. Hei! Hei, no! Terve. Tilanne tällä hetkellä, kun noin 5-6 minuuttia vielä ottelun ensimmäistä jaksoa jäljellä, on pelitilanne tasan 0-0. Vaarallisia tilanteita on nähty molemmilla mailla. Kailla oli ja siltä loppi. Siinä ne oli mailerit ne. No sitten tuli toi Heinon pilkku. Sen pilas taas sota. Olki nuorakin kaahtu. Oli muuten piirimistä. 3000 murtomaikkuus. Alkuusta. Mutta ukko, kun ei tykännyt urheilusta, niin se jäi siihen sitten. Ei muuten käystäkin nuorten suomen. Nuorten keistä. Usko.
Päivää taas. Annatko vähän ainetta? Neitonen Kaino armainen, niin aamuna sunnuntain. Käy lehdikon varjon lähtelle, luo kielojen tuoksu vain. Ja solmi siellä seppelehen, niin tuorehen ja tuoksuvaisen, vaan kempä lienee neito tuo. Ja kelle hän seppeleen suo, tuo neitonen Kaino armainen. Lähden kotiin. Töyttäs. Tässä on lokarin lämmäri ruukosta, olen kulkenut vaikka missä. Olen käynyt läpi oppissa, lousissa, rätölaapissa, Miamissa. Olen kulkenut merta ja mantereita ja Alaskan tuntureita. Ja kaikki jalan olevili tyttäret muistaa lämmä lokareita. Hoi, muukalaiset! Missä on Meksikon lämpiä, Honolulu empiä, Filippiini keltainen liekka. Siellä rakasia olo heti keskellään, savutanko salo itin ikka. Missä on kolokori kulta sydä itkevin, niin kaunis on heillä jo kukka. Ja maaluto kuulet, niin linnuksi luulet, taas se rakastupi lännen juukka. Ei, no ihan totta, ei kuule. Ota nyt vaikka ihan pieni. En ota, kun mä ajan. No auto seis. En kato, mä ajan tän Suursalmen lavalle. Paskaaks me täällä? Ei, hei. Mennään kuule ensiksi tän. Me tullaan sitten Tesikas mukaan. Joo. Tesi, hei. Hoidat sitten viina. No, patolla kolme. Tak, sano ruottalainen.
Hei. Niin kuin sä tiedät, se Liljan kukka. Kyllä mä osaan. Ei. Liljan kukanne, joo. Kyllä sä tiedät. En vois liekin sammuttaa silloin, kun se leimahtaa alla kuuman auringon. Monta tielle ei leimahtaa virtatulta viehkeä, yks vain niistä kaunein on. Liljan kukka lumivalkoinen jäi muisto mulle kaunein, jäi kaipauskin, ja se on yhä sammumaton. Liljan kukka arvannet kukkoon, on aatos lämmin. Sulle suon. Ei toista löydy koskaan kuin oot sinä vain ystäväin sulle sen jäin. Liljan kukka lumivalkoinen. Se oli suurin ärähdys, sano kämppäinen nyt vain, kun sen piltu miettii sen, mitä vaimokseni näin. Se tansseis käy sitä kotona aina ja lapsia hoidan mä, ja rakkaus on väliltämme kylmä käynyt kun jää. Kaikki kuulis, sä lauloit sit komeesti tänään. Ei sisko, pysäytys nyt. Otamme nyt heti kuselle. No. Hei, Katja. Hei. Älä nyt oo milleskään, hei. Kato, no ei Kake, mä tuun kattoo, se on linnan varjaantuja. Ja hoidan hellun, sä tiedät, että mä hoidan lehmät. Varmasti hoidan se. Mä oon sua vastassa, kato, ja sit toi saan taas riskiä, kato, Kake. Älä tommosesta, sulle muutama kuukaa, mitä se on. Kaikki menee hyvin, joo. No niin, sä lähetäänkö, mitä se Kake? Hei, Kake, no niin, no niin. Thank you.
Kiitos laulaa. Joo. Joo. Osaatko Liljankuva? Ei, mutta kato, mä laulasin. Osaan takulla laulaa kyllä Liljankuva. Joo, mä uskon, mä uskon. Liljan kukka lumivalkoinen. Ei, mutta ihan totta. No, mä voin tulla, ei kun varmaan osaan. Mä osaan takulla vetää. Ei, ei, pane puukko pois, ei. Pane puukko. Vedä tohon noin, anna tulla niitä leppäroiskuja.
Se on ihan hullu. Tappaa itsensä. Anna sua viedä. No, ja tästä viimeistä vielä. Saatanan kanttura, ettekö te pääty siitä? Voi jumalauta! Vai sosialisti vai... Onko se Vennamo vai Vinovä? Kuka? Sano!